niin, kertoisitko vähän, että millainen työntekijä sinä olisit? No, minäpäs vastaan tämän oman kirjoittamani työn kautta. Mä olen kirjoittanut tämän kirjan ja minulla on suuri tieteellinen pätevyys sitä kautta. Katsokaas, kun nuoret ovat tällaisia psykofyysisiä olentoja. Nuorten kulttuuripaja etsii 2 henkilöä perustamaan Tampereelle uutta kulttuuripajaa. Me haluamme 3 asiaa. 1. Olet loistava tyyppi. Mitä helvettiä? Onko se niin vaikeeta, että sä roskalastat tulee roskakorri? Ei hyvää Jumala sentäs. Mikä tämä homma työpukkaa? Nämä puheet, mitä täällä räppää. Puheeksi mulla hajoo pää täällä jo. Mikä tämä homman nimi ihan oikeesti? 2. Haluamme löytää syrjäytyneet nuoret. No niin, leikittäkö tänään vähän viirileikkinä? Vai mikä en mukaan? Niinhän. Kato, kun tässä on tämmönen söpölevy. Eikö? 3. Haluamme toimia osana Tampereen palvelukenttää sitä tukien yhteistyössä paikallisten toimijoiden kanssa. Hei, meillä on keskiviikkona 2 ryhmää päällekkäin, että mitä tehdään? No muutetaan ne minun passoryhmiksi molemmat, niin sehän se rokkaa se vaihtoehto, hei.